Ekoolet kompostoivat kuivakäymälät ovat hajuttomia, helppoja käyttää ja varmatoimisia. Sukupolvesta sukupolveen ne säästävät luontoa ja rahaa. Ekolet-käymälä sopii kesämökin ulkokäymäläksi kesällä ja talvella. Tai kesähuvilan sisäkäymäläksi, jolloin käymälähuoneeseen tulee tyylikäs vesivessan näköinen istuin ja lattian alle kompostisäiliö. Tai omakotitalon sisäkäymäläksi, jolloin käymälähuoneeseen tulee istuin ja lattian alle kellariin edellistä korkeampi kompostisäiliö. Tyylikäs valkoinen istuin pysyy hyvin puhtaana. Veden käyttö ei ole ongelma, joten käsisuihkua voi käyttää. Istuimeen voidaan liittää myös katonrajan höyrynpoistoputki. Kesähuvilan kaikki jätevedet voidaan johtaa Ekoletin jäteveden pensaspuhdistamoon, joka näkyy kuvan vasemmassa laidassa suurena maahan upotettuna koristepensaslaatikkona. Tällöin loputkin jätevedet tulevat hyötykäyttöön automaattisena kasteluna ja lannoituksena. Mitään lisäaineita tai erityistä hoitoa ei tarvita. Puhdistamon toiminnan näkee silmällä. Kun kasvit kukoistavat, niin puhdistamo toimii. Kaikki Ekolet-kompostikäymälät toimivat samalla patentoidulla periaatteella, joten jatkossa esitetään vain ulkomallin toiminta. Kompostikäymälään voi laittaa normaalit käymäläjätteet ja miehet voivat asioida myös seisten. Mitään lisäaineita ei tarvita. Myös keittiöjätteet voi kaataa käymälään. Myös käsienpesu on otettu huomioon, joskaan kuvan ämpäri ei kuulu toimitukseen. Kerran vuodessa tarvitaan 10 minuutin huolto. Kansi nostetaan tukipalikoiden varaan. Kierretään esiin vanhin 4 vuotta kypsynyt komposti. Siirretään muutama lapiollinen vanhaa kompostia tuoreen jätteen peitoksi. Loput mullasta lapioidaan kottikärryyn, jättäen kompostin pohjalle muutaman sentin paksuudelta vanhaa kompostia. Tyhjentynyt lokero kierretään istuimen alle uuteen täyttöön. Laitetaan takakansi paikoilleen. Käännetään tukipalikat pois kannen alta. Vuosihuolto on valmis. Poistettu komposti on valmista lannoittavaa multaa suoraan kasveille annettavaksi. Mitään työlästä jälkikompostointia ei tarvita. Hyvin tuulettuvasta 10 kertaa avointa tynnyriä suuremmasta haidutuspinta-alasta johtuen noin 1/2 suotonesteestä haihtuu tuuletuksen mukana. Loppusuotoneste tulee ulos poistoputkesta esipuhdistuneena ja se voidaan johtaa suoraan kasveille. Runsaasti lisätietoa Ekolet-tuotteista ja niiden toiminnasta sekä asentamista käsittelevät videot löytyvät kotisivultamme www.ekolet.com. Vaadi sinäkin parasta, vaadi Ekolet!